Nämä ei ole pommeja, vaikka ne siltä näyttää. Eli tällä kertaa me tutustutaan, minkälainen akusta tulee olemaan meidän motorhomessa. Hei, nyt tää on liian vaarallista tää homma. Nyt on kuule semmonen tilanne, että saavuin tähän naapurikylälle Kokkolaan ja meillähän motorhome on, niin siinähän on tietenkään semmoinen pieni ongelma, eli sähköistys, koska kyseessä on kuitenkin liikkuva kapistus. Eli pussissahan meillä oli niinkö isoja kuorma-autoakkuja ynnä muuta. Ja sitten jonkun verran, kun somessa on tullut tosi paljon vastaan Kokkolan autohuolto, ja sieltä mä Jessen tunnen aika hyvin, niin mä oon sille vähän soitellut, että olisiko siihen mitään parempaa mahdollisuutta kuin nuo lyijyakut, mitä on vanhoja. Ja sehän mua vähän sitten jees, että minkä tyylistä sinne kannattaisi tehdä. Ja nyt ollaan saavuttu Kokkolaan. Ja miksi me ollaan täällä, niin Jesse, esittele itsesi ja kerro miksi mä oon täällä. No morjesta. Eli Jesse Haapola ja Kokkolan autohuolto. Ja meillä tosiaan tehdään noita hybridi- ja sähköautojen akkujen korjauksia ja siihen liittyy aika vahvasti akkujen testaus. Ja sen takia, miksi Mika on täällä, niin testataan Mikan toimittama akku. Että se on varmasti kunnossa ennen kuin sitä ruvetaan asentaa sinne motorhome alle. Ja akku, mitä mä hommasin, niin ehkä se on helpompi, että sä selität, että minkälainen se on ja mitä siinä on. No se tuli Mitsubishi Outlanderista tuommoinen FEVI ladattava hybridiakku. Ja se on siinä mielessä hyvä, että siinä on pulttiliitoksella ne kennot. Voidaan katsoa vaikka vähän tästä lähempää. Siinähän niitä näyttäisi olevan ja siellä on lisää ja tosiaan raportteja on jo siihen jonkun verran kerennyt tullakin. No kyllä, niitä on jo käyty läpi ja siinä tosiaan näkyy, miten se muodostuu se Mitsubishi-akku. Eli siellä on ihan tällä pulttiliitoksella oleva kenno, eli tuossa näkyy yksi kenno on tämmönen plus- ja miinusnapa on siinä ja ne on sitten kytketty sarjaan. Ja tässä on kymmenkunta kennoa, eli puhutaan noin 30 voltin järjestelmästä tässä vaiheessa. Eli tässä tapauksessa on vielä ihan turvallinen käsite. Sitten kun pannaan vähän enemmän autossa yhteen, niin sitten mennään ne vaaralliselle puolelle. Mutta nytkin tarkoitus oli ilmeisesti pysyä sillä alle 40 voltin järjestelmässä tuossa. Kyllä, eli se mitä mä nimenomaan haluan, niin me tehdään niin trukkipistoke siihen, että mä saan kuorma-autosta lajattua myös sitten sitä akustua. Ja näähän on semmosia akusta, että niitä pystyy kuitenkin mun käsittääkseni ihan lataa sillä, että on jonkun verran kysellyt tuolta ja selvitellyt sitä, niin pystytään lataamaan myös sillä ja totta kai sitten aurinkokennoilla kautta sitten ihan sillä laturilla, mikä tulee inverteristä. Kyllä, just näin. Ja se vaatii tietysti sitten oman BMS:n siihen hoitamaan niitä kennojännitteitä. Eli litiumiakku on hyvin tarkka siitä, että jokaisen kennon jännite pysyy tasaisena ja tietyn turvarajojen välissä. Eli se on siitä tosi tarkka. Kyllä. Tämähän on jonkun verran yleistynyt tämä homma, eli me on varmaan Jesse tietenkin yhtenä isona pioneerina ollut ja tuonut tätä hybriditekniikkaa kautta tätä kertonut hieman välistä, että aika monta kertaa uutiskynnyksenkin oot ylittänyt tällä, mutta sitä kautta mun mielestä niin se on tuonut niin meillekin ja mullekin semmoisen, niin että tätähän pystyy hyödyntämään myös muissakin jutuissa ja tästä syystä se on kevyempi, parempi ja sitten se pitää sen jännitteen, niin eikö se ole, että tuommoinen akusto, niin se pitää sen, eli jos mulla on perusautoakku, niin sitten kun se lähtee romahtaa se jännite, niin se vaan niin menee, että sitä koko hyötyä, kapasiteettia ei pysty käyttämään niissä lyijyakuissa versus tämä. No toki tässäkin on tietty jänniterajat, mutta näissä on hyvin pieni niin itse purkautuminen. Jos ei sieltä mihinkään oteta se jännite, se pysyy kyllä tosi hyvin siellä. Et siinä mielessä ne on kyllä aika stabiileja. Kyllä. Mutta mikä, sulla on, te testaatte akkuja? No joo, eli me kun korjataan sähköhybridiautoja akkuja, niin paljon käytetään käytettyjä moduuleita niiden korjauksessa ja ennen kuin käytetään, niin ne pitää tietysti testata. Ei me voida laittaa asiakkaan autoon, mistä me ei tiedetä, missä kunnossa se on. Ja se tapahtuu meidän tuolla akkulabran puolella, mihin on kerätty sitten laitteistot ja systeemit, että päästään kuormittamaan niitä moduuleita. No sähän tietenkin nyt pystyt vähän kertoa ja näyttää sitten enemmän, että miten se suurin piirtein tapahtuu. No täällä on nyt esimerkiksi meidän labra toiminnassa, siellä näkyy televisioruudun kautta näkyy tämmöinen palokaapin sisällä, eli me on tehty meidän turvakaappi, missä se moduuli on testiaikana. Voin tuosta vähän sinne kurkata. Tämä lähinnä vapauttaa operaattoria vähän, että se ei tarvitse olla ihan jatkuvasti seuraamista, mitä sille moduulille kuuluu. Siellä on tällä hetkellä Volkkarin täyssähköauton moduulitestissä. Se on kytketty mittalaitteisiin ja virtalähteeseen. Ja se ladataan täyteen ja sitten puretaan kohtuullisen isolla kuormalla, niin kuin tässä jo 100 ampeerilla on testi tällä hetkellä menossa. Niin puretaan se tyhjäksi ja saadaan sitten kapasiteettitieto siitä, että nähdään, että kaikki kennot on kunnossa. Kyllä. Eli korjaatteko te niitä akkuja vai onko ne yleisesti, että vaihatta, mutta sitten te vaihatte niitä testattuja nimenomaan? Siis nimenomaan kokonaisia akkuja korjataan, eli kokonainen akku koostuu moduuleista. Eli niitä moduuleita tyypillisesti pystytään vaihtamaan. Aika harvoin pystytään vaihtamaan yksittäistä kennoa. Esimerkiksi tuolla Mitsubishi on vähän poikkeus, sinne periaatteessa voidaan vaihtaa vaikka kennoakin. Mutta tyypillisesti sinnekin mennään moduuli kerrallaan. Esimerkiksi tuo Volkkarin akku, mikä näkyy tuolla, se on ihan hitsattu kasaan, sitä ei kennoja edes näe.
missä on aina yksi moduuli. Mutta noitakin esimerkiksi 12 siinä akussa, niin pystytään hyvinkin yksittäinen vaihtamaan. Eli vaikka se teillä loppuu, jos teillä on niin sähköauto tai tämmöistä, niin jos se lopettaa toimintansa, niin se pystytään, ettei aina sitä koko akkupakettia välttämättä tarvitse vaihtaa. Että sitten justiin Jesse kautta Kokkola Autohuolto on yhteyttä, niin sitä kautta niin saattaa jopa pystyä säästämään aika paljon korjauskustannuksina. Aika paljon. Ja sitten se lopputuloskin, jos meillä on, sanotaan nyt vaikka puhutaan hybridiautosta, mikä akku on jo aika vanhentunut, niin jos me vaihdetaan sinne yksi uusi moduuli, sinne vanhentuneiden tilalle, niin se ero niiden vanha ja uuden väliin tulee liian suureksi, mikä voi aiheuttaa sitä ongelmia ihan itsessäänkin. Mutta nyt kun me pyritään löytämään mahdollisimman samanlaiset moduulit kautta kennot, niin me pystytään jatkamaan sen akun elinkautta vielä sinne ihan loppuun asti. Eli jos on ongelmia tai näyttää siltä, että rupeaa ole heikko latauskaan tai jotain muuta, mitä niin sinne tuleekaan, niin ehdottomasti yhteyttä tänne. Mutta tuo on hyvä, tuo helpottaa meitä tosi paljon, kun me saadaan paljon kevyempi niin tuosta meidän rakenteesta yleisesti ottaen, ja sitten pienempää tilaa saadaan paljon enemmän ampeereja sitten ja toimivuutta siihen, mutta eihän me vielä tietää, vähän joudutaan sinne laittamaan tosiaan, niin kuin Jesse tuossa sanoi sitä BMS:stä, eli se on tosi tärkeää, kun tuo akku on niin aika tarkka, niin sinne pitää hommata oikeat sellaiset, niin nyt alkaa mulla sitten niiden selvitys, mutta kiitoksia tästä ja ei mitään, me lähdetään kokeilemaan, miten meidän tämmönen hybridiura tästä oikein urkenee, mutta niin eiköhän se siitä onnistu. Kyllä, just näin. Ei mitään, kiitos. Kiitos paljon. Nyt kun ollaan vähän enemmän tässä sähköjutussa sisällä, niin nykypäivänähän yleistyy tosi paljon niin hybridiautot ja sähköautot. Ja esimerkiksi nämä akut, niin nämä on Outlanderista. Ja se, mikä näissä on tosi erikoista, on se, että sä et pysty ostamaan pelkkää sitä ulkokuorta. Eli niin tässä tilanteessa meidän akut on ehjiä, mutta jos esimerkiksi se auto olisi kolaroitu ja sitten katsastuksessa huomattaisiin, että siellä on se monttu siinä akkukotelossa, niin sen jälkeen siihen ei saa tietenkään leimaa. Ja sä joudut vaihtaa sen koko akuston akkuineen päivineen, eli siihen ei saa pelkkää kotelua. Ja tästä syystä tulee esimerkiksi, että jos olette ostamassa hybridiautoa tai sähköautoa, niin kannattaa tarkistaa, että siellä ei ole kolarihistoriaa. Kun jos siellä on se kolarihistoria, niin siellä on voitu ehkä peitellä esimerkiksi akkukotelua tai jotain muuta, ja siellä voi olla oikeasti, että siellä on joku osuma käynyt, ja sitten Suomessa jossain vaiheessa huomataan, että okei, täällä on tämmöinen lommo esimerkiksi, ja ne käskee vaihtaa sun koko akusta. Mutta tässähän jeesaa Car Vertical-koodilla KKM 20% alennusta, niin kannattaa oikeasti, se on pieni sijoitus siihen nähen, jos esimerkiksi sä löydät sieltä vaikka jonkun tämmöisen, että siellä on akustossa, voi olla joku lommo tai jotain muuta, niin kannattaa aina käyttää se, ja samalla näette myös se autohistoria muuten, eli ajokilometrimäärät, sieltä näkee myös, että milloin sitä on myyty, milloin sitä on rekisteröity, kaikki tämmöiset jutut löytyy sieltä, ja uudemmista autoista kaikista näkyy esimerkiksi varustelistaus, että mitä varusteita siinä autossa on. Linkki, mistä saa aktivoitua 20% alennuksessa, löytyy meidän videon lisätiedosta tai sitten käyttämällä sitä koodia KKM. Jees, eli nyt ollaan saavuttu Kokkolasta kotiin. Ja kiitokset vielä Haapala Jesselle suuresti ja Kokkola Autohuolelle, eli tarkisti akut meiltä, ja nehän on nyt vasta tuommoisia paketteja. No nythän ne ei vielä toimi, mä en voi vaan tuohon laittaa ja sieltä tulisi oikea jännite. Koska. Mäpä nyt näytän. Mä vähän aloitin, eli mä otin näistä nämä kannet, klipsut, vääntelin siitä pois. Tämän hetkinen jännitehän näissä on, eli jos mitataan, niin tämmönen akkuhan on niin tasajännitettä. Ja nyt jos mä mittaan tästä, paljonko siellä on jännitemäärä, niin sehän on meillä 30 volttia tasaan. Nyt se näytti -30, kun mulla oli väärinpäin nämä. Mutta 30 volttia tasaan. Nyt sitten, että mitä tässä tehdään, niin tämähän on tämän auton alkuperäisiä juttuja, eli se just säätelee sitä, että siellä on kaikki kennonjännitteet on samat, ja se kertoo sille autolle, että onko siellä akulla niin sanotusti kaikki hyvin. Tämähän me saadaan ottaa nyt pois tästä. Tämä jää meillä ylimääräiseksi, eli näitä ei tarvita. Niitä tulee 10 kappaletta yhteensä, kun meillä on 10 akkua. Tämähän menee tämä akusta tällä, eli yksi akku aina, eli ne on tämmöinen yksi akku, niin yhden akun jännite on tällä hetkellä 3,6 volttia. Meillä on 24 voltin järjestelmä, normaali. Inverteri tulee olemaan 24 voltin inverteri. Sitten kun auto laitetaan käyntiin, eli latausvirtahan on aina isompi kuin se perusjännite, eli jos meillä on vaikka autokin on 12 voltin järjestelmällä, niin se kokonaisjännite, millä se yleensä lataa, niin on se 14,4 on suurin piirtein se, mitä se lataa. Eli tässä tilanteessa me halutaan jännite justiin sinne suurin piirtein 28,8 tai jotakin sinne likeille, eli se on se yleinen kuorma-auton latausjännite. No, sittenhän meidän pitää ruveta tekemään näitä juttuja, eli meidän pitää laittaa näitä sarjan kautta rinnan, eli jos sulla on akusto, sä laitat kaikki plussat yhteen, kaikki miinukset yhteen, niin silloin meidän jännite pysyy samana. Eli jos meillä olisi täällä näin kaikki yhdessä plussat, kaikki miinukset yhdessä, ja sitten mä mittaisin tältä päästä, niin se jännite tulisi olemaan se sama 3,6 volttia tässä tilanteessa.
nythän meidän pitää saada jännitettä nousee. Ja jännitesaaja nousee sillä, että näitä kytketään sarjaan. Eli laitetaan näin lähteen, niin kuin tässäkin on tehty. Eli täällä on ensimmäinen, se menee näin se sähkö, se kiertää näin. Se menee näin, se menee näin, se menee näin. Ja tätä kautta se lähtee sitten nousee se jännite, eli se kertautuu aina. Eli jos meillä on 2 akkua, niin silloin meille tulee sitten niistä 6,8 volttia. Ymmärsittekö oikein? Mä mittaan tästä, näin. No okei, nyt se näyttää, että meillä on 7,4 volttia on tuossa. Eli tässä on 2 akun yhteenlaskettu jännite. Eikö niin, tuleeko sitä sen verran? 3,6 kertaa 2 on 7,2. No niin, eli justiin sillä se tuli. Eli näin se nousee. Meidän ei kannata tehdä montaa pientä akkua. Eli tähän tulee, jos mä lasken nyt 7 kertaa 3,6. 7 kertaa 3,6 on 25,2. Eli nyt 7 akku tämmöisellä paketilla, kun me kytketään se sarjaan, niin me saadaan 25,2. Mutta näiden akkujen se maksimijännite, millä tätä käytetään, niin tämä pystyy nousemaan jopa 4,1 volttiin. Eli se on se niin kuin alkuperäinen, mikä on se täyslataus, volttimäärä siinä sitten. Eli jos me kerrataan 4,1 kertaa 7, se on 28,7. Eli me ollaan just siinä oikeassa määrässä, mitä me tarvitaan. No, nyt jos me ruvettaisiin käyttää, että meillä olisi aina 7 kennua, niin sen jälkeen meidän pitäisi tehdä näitä akkuja, niin meillä pitää olla niitä, kun meillä on 80 akkua, niin meillä on 11 niin erillistä tuommoista 24 voltin akkua, tai no tässä tilanteessa 24 voltin. Niin me tehdäänkin sillä, että me yhdistetään näitä. Eli nyt mä hommasin tai justiin tilasin, mikähän se oli, mä voin kahtua sen, niillä oli paljon tuommoisia BMS:iä. Akkula oli se nettisivu, niin niiltä tilasin 2 kappaletta 300 ampeerin BMS:iä. Ja se BMS, mikä tähän laitetaan, on sellainen, että kun tätä lajataan tätä akkua, niin tämä pitää jollakin tasata niiden pönttöjen sitä kokonaisjännettä, että se pysyy samana, ettei sillä käy sillä, että jossakin lähtee voltit nouseen ja jossakin laskee, eli se tasoittaa näiden akkujen sitten sen jännitteen oikeaksi. Ja nyt me päätettiin tehdä sillä, että kun meillä tulee 2 akkua, mun on pakko melkein ottaa paperia. Eli meillä on yhteensä 80 kappaletta näitä, ja nyt mä haluan rakentaa 2 akkua siihen. Niin tämähän jaetaan tässä tilanteessa 2, eli mulla on 40 akkua käytettävissä molempiin. Mutta 40, kun jaetaan 7, niin siitä ei tule 5,7 akkua. Eli silloin meidän kannattaa tehdä toisesta akusta eri kokoinen. Eli jos ajatellaan, että me laitetaan toiseen akkuun vaikka 42 ja se jaetaan 7, niin siitä tulee 6. Me tehdään nyt sillä, että me rakennetaan toisesta akusta sillä, että meillä tulee 2, 4, 6. Eli 6 tulee näitä, mistä laitetaan plussat yhteen ja miinukset yhteen, ja sen vierelle sitten kytketään sarjaan. Ja näin me saadaan sitten, kun meillä on 6 akkua, niin meillä tulee 6 kertaa 7 on 42 akkua, mitä käytetään. No, kun meillä on 80 ollut lähtöjään, niin me otetaan 80 miinus 42, meille jää 38 akkua. Ja nyt tämä 38, kun me jaetaan 7, niin me saadaan 5,4. Eli jos me käytetään 5 akkua tässä toisessa, 5 kertaa 7, me saadaan 35. Niin meillä on toiseen tulee 35, eli 5 kertaa 7 on 35. Ja 35 plus 42 on 77 akkua, eli meille jää 3 akkua käyttämättä. 3 tämmöistä jää käyttämättä pelkästään. Kaikki muut meillä menee silloin käyttöön. Eli tämä oli tällä erittäin hitaasti, mutta sillä koitin selittää mahdollisimman järkevästi, ehkä tajusitta. Niin nyt ruvetaan tekemään sillä, että suunnitellaan, että minkälainen tästä laatikosta tehdään. Muutamia semmoisia juttuja tästä akustosta. Eli tämähän on ajoneuvo käytössä. Nämä on tosi turvallisia. Nämä ei hengitä mitään ulospäin. Eli jos täältä ei mitään kaasuja tuu eikä mitään muutakaan. Eli nämä on hyvin niin semmoisia turvallisiksi sanotaan näitä akkuja. Eli näitä pystyy käyttelemään. Ja nyt mä aloitan se sillä, että mä puran tästä tämän muovin pois, että mä pääsen sitten tänne hyvin käsiksi. Tai itse asiassa mun ei olisi kyllä pakko purkaakaan sitä, jos mä katkaisisin nuot, mutta mä en uskalla sinne oikein lähteä niin koskeen tällä kertaa, kun mulla
jollakin kun mä noita sahailen pois, niin ei käy sitä, että mä lyön täällä napoja yhteen, koska pitää muistaa, että aina kun on jännitteen kanssa tekemisissä, niin siinä ei saa tehdä mitään tyhmää. Niin nyt mä avaan tämän. Ja täällä on tämmöset, nää on niinku hitsattu nämä muovit, niin mä ajan nää vingulla vaan auki. Sitten mä haen tuolta työkalun ja otan nämä kiskot pois täällä, mikä on niin täällä välissä, eli mä en muuten pääse nostamaan tätä pois. Eikö pääsen, jos mä otan näet PM:ssä lähdet tuosta, niin haetaanpa työkalu siihen. Kaiken järjen mukaan meidän pitäisi saada nämä tältä pois. Tätä me voidaan sitten käyttää esimerkiksi hyödyksi, että se on tosi hyvät nämä liittimet, niin siinä vaiheessa, kun me laitetaan se PM:ssä käyttöön, mikä me tilattiin, eli se virranhallintasysteemi. Ja katsotaanpa, että nouseeko tää täältä irti. No niin, eli joudun ottaa jokaisen pois, eli niin kuin näkyy, niin tuolla menee tuommoinen muovi, niin se menee tuonne alle, niin mä joudun näköjään avaahan ihan joka ikisen mutterin tästä. Tää oli vaarallinen. Ja muistakaa, että tässä ollaan oikeasti siis jännitteen kanssa tekemisissä, niin tuonne kun menee joku rauta väärinpäin tuonne väliin, niin me ollaan räjähysalttiilla systeemillä. Otetaan sittenkin magneetilla nämä pois. No ei otetakaan, kun nämä on varmaan kupari. Siis hei, nyt tää on liian vaarallista tää homma. Nyt tää on tosi vaarallista. Tää on tuolla ihan täällä välissä. Nyt mä sanon oikeasti siis, kun te teette tätä, niin älkää tehkö niinkö mä, vaan tehkää niinkö mä sanon. Mä nyt teen tämmösen pienen, erittäin heikko varmistus, mutta laitetaan tälle puolelle. Jos Jesse näkee tämän videon, niin se saa sydänhalavauksen. Kato nyt, ne ei voi lentää niinku tuolle puolelle. Eikö nyt, mutta kato joo. Kun nämä menee tosiaan plussa ja miinus on tuossa, mutta eihän ne ole enää kato yhdessä toisissaan sillä. Joo, ei tässä enää ole kato mitään hätää. Nyt mä vaan teen tää niinku varovasti. No niin, ja kukaan ei kuollut. Niin kuin näkyy, niin täällä on joka toinen kenno on käännetty toisinpäin ja joka toinen kenno toisinpäin. Eli kun se virta lähtee meneen, niin silloin kun se halutaan saada sitä jännitettä nousee siellä, niin se pitää mennä näin niin plussa, miinus, justiin tähän tyyliin. Mutta nyt me halutaan saada 6 kappaletta halutaan saada niin yhdistettyä näin. Ja sitten semmoisia paketteja meidän pitää tehdä 7 kappaletta. Niin tässä tilanteessa nyt me tehdään sillä, että me nostetaan 1 akku täältä näin. Mutta kato, kun tällä puolella on täällä tämmönen tingentangeli. Me halutaan, että siellä pysyisi nuo suojat paikalla. Eli silloin mä käännän tämän toisinpäin ja liimaan sen tälle puolelle kiinni. Yes. Yksi, 2, 3, 4, 5 ja nyt me tarvitaan vielä 1. Ja nyt me tehdään sillä, että me yhdistetään nämä plussat tästä näin ja nämä miinukset tästä näin. Mä en tiedä miksi, siis niin tai tiedän mä oon epävarma tästä, niin siksi minusta tuntuu, että teenkö mä nyt kaikki oikein, mutta kyllä mä teen. Mä monta asiaa tässä matikassa otin niin mieleen, mutta yhtä mä en ottanut. Niitähän ei silloin tullut joka akun väliin, niin nythän mulla ei riitä nämä välipalaset. Eli tästä päästään siihen tilanteeseen, että mä joudun nyt rakentaa siihen alumiinikiskon. Eli nyt mun pitää mitata näitten väliin, aina. Ja sitten mä laitan tähän semmoisen yhden kiskon näin. Ja kun mä laitan sen kiskoon siihen, niin sitten pitäisi tulla hyvä. Ja sitten mä pystyn näitä käyttämään myöhemmässä vaiheessa johonkin. Eli nyt mä mittaan tämän ja mä teen tähän semmoisen alumiinikiskon, minkä mä saan pultata tuohon paikalle ja se toimii siinä, että se jännite hyppii sitten. Eli komento takaisin. Tätä työkaluahan ei saa käyttää tähän tarkoitukseen. Nyt tehdään siihen pultin reiät. 285. Ja me laitetaan silloin siihen 1. Siinä on 2, 3, 57. Ei. Kun niitä on 6. 47,5.
kun meidän kokonaispituus oli. Ei. No sitten tuli 204. Siis ihminen, joka lukee mittaa väärin, se mittaa väärin. Tulee 37 milliä. Pituus on 204. Niin 19 milliä on se ensimmäisen reijän paikka täältä päätystä. Ei. Ensimmäistä olisi pitänyt ottaa puolet pois. Te tuutta yllättyy yhtä paljon kuin mä, jos mä tuun saamaan nämä reijät tähän oikeaan paikkaan. Tämä on muuten sitten hieno työkalu. Meillä on tämmönen pärräkone. Niin kato, täällä on nämä poranterät, jotka on heti kerrasta. Tiedätkö, niin ei tarvitse sanoa sitä, että kiristä se istukka, että kyllä se sitten, että muista lukita se. Ei tarvi lukita istukkaa, se on kyllä ihan varmasti tuossa kyllä kiinni. Ja sitten näissä on vielä tuommoinen pikkuinen steppi tuossa alussa, niin ai että se pysyy hyvin oikealla kohdalla. Sitten jännitys tiivistyy. Onnistuko tämä? Ho. Ja reikä oli tasan 8, eli italialaisittain, eikö miten se? Ootapa nyt. Mä Italiassa, ne on joku heiluttanut sitä. Miten ne pitää sen käydä? Mamma mia! Italia on hieno maa. Pikku senkkaus. Sitten vedetään boltsonit kiinni. Laitetaan tähän seuraava. Nyt kun me tehdään tähän seuraavaan pakettiin, se sitten jatketaan näin. Niin me yhdistetään se, laitetaan kiinni ja sitten tässä tehdään se sama, mikä oli täällä tehty. Eli ne toiset laitetaan sillä, että plussat on tällä puolella ja miinukset tällä puolella ja se yhdistetään sitten semmoisella tämmöisellä näin. Banks. Ja nyt sitten kun me ollaan se yhdistetty sillä, niin me saadaan nousee se jännite. Ja niitä pitää, niitä jännitteen nousuja, niin tämän näköisiä paketteja meillä pitää olla nyt sitten 7. Ja siitä me saadaan sitten se oikea. Niin nyt mun pitää ruveta miettiä sitä, että millä tavalla mä rakennan sen, koska mähän pystyn näitä tekemään. Että sitten ei, mä en ehkä halua semmoista, että se on näin pitkä. Jos ajatellaan, että niitä tulee 5 tämmöistä akkupatteria plus vielä 2 päälle, niin sehän on aika pitkä. Sehän on aika tosi pitkä. Niin nyt mä mietin, mähän pystyn johollakin niitä hyppäyttää sitten. Niin se olisikin ihan eri, jos mä rakentaisin se akusto, että se olisi esimerkiksi niin kuin näin. Ja sitten tähän pitää vielä saada 2. Niin mä rakennan niille paikat. Niin mä laitankin ne tänne, näin. Tuommoinen olisi niin aina 1 akku. Ja nyt sitten mihin mä rakennan se, niin mä teen tähän todennäköisesti, mä teen levyystä semmoisen pohjan näin. Ja sitten mä teen siihen päälle sitten semmoisen, tai siis sivuseinät ja mä teen kannen. Ja jos joku käsittämätön tilanne tulisi, että täällä nyt tulisi sitten se tulipalo, mä meinaan tehdä näille vielä semmoisen rosteripönikän, joka ei ole täysin tiivis, eli jos sillä tapahtuu jotakin, niin että siitä ei tule pommia kuitenkaan, niin mä teen vielä siihen semmoisen systeemi sitten. Ja sitten sillä, että se on ulospäin. Ja tulee palovaroittimet tietenkin, niin laitetaan kärry sitten sisälle ja sitten tänne akkutilahan ja joka puolelle niitä ja sitten ne synkataan toisissa. Eli jos alkaa palovaroitin huutaa, niin sitten pitää juosta. Ja nyt sitten joku kysyy, miksi te ette rakenna sillä normaalilla akulla, eli kuorma-auton perusakuilla, niin tämä ei kummene siitä, ei tämä ole sen enempää vaarallista oikein tehtynä. Se mikä tässä on se hyvä puoli, niin me saadaan se hyötysuhe niin paljon paremmaksi näillä akustoilla versus sitten, että me laitettaisiin niitä kuorma-auton omia akkuja. Eli se tekee tästä se huomattavasti järkevämmää sitten. Mutta nyt mä aloitan purkaa näitä. Ja kun mä saan kaikki purettua, niin mä rupean kääntää ja valmistelemaan ja tekee niitä valmiiksi. Niin jossain vaiheessa tämä akku on sitten valmis. Nyt me ollaan siinä tilanteessa, että mä aloitan tekemään näitä hyvin monta. Mä tarvin näitä kaiken kaikkiaan. Mä tarvin 7 pakettia. Tässä tulee todennäköisesti, mä en edes kehtaa sanoa sen takia, kun mulla meinaa mennä tämä jo niin sekaisin. Eli mä tarvin todennäköisesti siis näitä yhteensä 12 kappaletta, koska mulla tulee 6 tuommoista yhdistelmää noissa. Ei. Mä tarvin niitä 14. 7 ja 7, kyllä. Niin monta mä teen niitä, ja jos niistä tulee väärän mittaisia, niin sitten mä voin lyhentää sitä. Eli mä teen nyt näitä 14 kappaletta, ja sitten me päästään yhdistämään näitä. Joten katsotaan, kun ne saadaan ne tehtyä. Ja missä me ollaan? Me ollaan Oulussa Finger Motorsilla. Tai siis mä oon, että te on missään, te olette siellä, mutta täällä on niin erikoinen päivä ollut tai viikonloppu nyt, eli
ensimmäistä kertaa oli Fingermotorsilla niin avoimien ovien päivä. Tänne niin pääsi porukka kattoo autoja ja mä ajattelin, että mä vähän näytän, että minkälaista kalustoa täällä oli niin esillä. Eli aloitetaan siitä. Tämä Lambohan on se 1600 hevosvoimainen Huracan Performante siistillä sisustalla. Siellä on muutama turboahin ja kaikki kertaa kaikki jutut. Sitten täällä löytyy SRT Helkatti, Corvette. Sitten on vähän avoautoa ja en muista valehtelenko, että tässä autossa oli joku 11 litrainen varmaan tuo moottori mikä on. Ja täällä nyt on semmosia autoja, että näitä ei pääse kyllä niinkö edes näkeen monessa paikassa näin harvinaisia, varsinkin tää Porsche, eli 904 Porsche, ihan oikea aito semmonen kilpa-auto, niin tosi hieno päästä näkemään, että monessakaan niin autonäyttelyssä, missä on ollut, niin ei ole esimerkiksi noin arvokkaita ja hienoja autoja. Että on hienoja ja kaikki autot oikeastaan täällä on niin viimeisen päälle. Tietenkin siis tämähän on karkkien karkki, eli tää on semmoinen niin tyylikkäiden pirssien nurkkaus, eli Mersu ja BMW edustaa. Ja sitten mitä muita pirssejä täällä on? No, jokainen, joka on pelannut puhelimella joskus, niin on pelannut Hill Climb Racingia, niin tämähän on siitä hyvin paljon sen näköinen. Se ensimmäinen auto, millä sä pääst ajaa, niin tää on justiin sen näköinen pirssi. Ja sittenhän täällä on Pauluksen auto on M50. Täällä luki ennen 10K RPM, mutta ne on joutunut pyyhkiin pois sen, koska se oli sen jälkeen taas 11. Ei mitään järkiä, aivan liian paljon kierroksia M50. Sitten M4. Katoppa, täällä on näköjään kamerat tuossa. Sitten on rallipirssiä on täällä. Täällä on semmonen osa, mikä on mun. Eli meidän kilpa-auton moottori on täällä. Tuohon, mikä tulee tuohon Eurooppa-autoon. Niin se on täällä putsattu lohko ja se on ajettu nyt tasopinnat siitä. Ja siinä on se moottori sitten, mikä on niin meille tulossa ensi kaudelle. Et ei vielä siirrytä tämmöiseen. Vaikka tämähän olisi tietyllä tavalla aika kivaa, koska kun tästä lähtee laskeen 1, 2, 3, 4, 5 eli V10. Siinä on Lampon lohko löytyy tuota. Siis niin tässä tilanteessa niin näkyy, niin täällähän on Audin merkki. Eli VAC-konsernin vehkeitähän ne on kaikki. On tuossa Lambokin näköjään. Sitä ei mennyt ensin erottaa, mutta mulla tulee näistä moottoreista aina meille veneen moottori. Niin tää on semmonen varmaan sitten vaikka. Ei se ehkä veneen moottori, kyllä se taitaa johonkin auto olla, mutta on tosiaan tosi paljon täällä tavaraa esillä ja täällä pystyn katsoa näitä huoltohalleja ja tiloja, mitä niillä on. Ja Mio ja penkkiä ja kaikki oli, niin kuin, että ne on täällä kanssa ollut niin esillä. Että täällä on hyvin dynoa ja sitten täällä näkyy niin tuntihinnastot ja kaikki niille. Että jos sulla on niin ralliauto, katuauto, mikä vaan semmonen niin viritetty tai näin, niin samahan penkkiin, missä munkin auto on sääjetty ja sama säätäjä, niin pääsee tänne sitten järkihintaan. Että nyt Oulu ehdottomasti Fingermotorsille yhteyttä, jos haluaa sitten niin päästä tänne. Ja pojat kyllä tietää justiin varmasti mitä tekee ja meritit puhuu puolestaan. Ja täällä näkyy sitten niin on sylinteripainehommat ja kaikki. Että on tyylikkäät. Lisää rallipirssiä ja on vähän kaikenlaista vehettä. Mukava viikonloppu ollut nyt. Nyt alkaa olemaan pikkuhiljaa onneksi jopa ohi jo. Pitkä päivä, tosi paljon kävi porukkaa ja kiitos kaikille, jos täällä joku on, joka on käynyt täällä tosiaan morjestamassa, niin oli mukava nähdä porukkaa. Ja ei mitään, me jatketaan seuraavaan juttuun ja ruvetaan keskittymään taas kärryn laittoon. Jossain vaiheessa päästään vihdoin ja viimeisesti tuon Kilipurin kimppuun, että päästään laittamaan ne kuntoon.